Maslow Oy suunnittelee ja kehittää sähköavusteista tekniikkaa eli voimalinjaa sovellettaviksi eri alojen koneisiin ja laitteisiin. Meidän yrityksen hyvin vahva visio ja arvo on työergonomian ja työturvallisuuden edistäminen meidän voimalinjalla. Meidän yrityksen ensimmäinen tuote on maailman ensimmäinen sähköavusteinen haarukkavaunu, joka on lanseerattu tänä kesänä kotimaan markkinoille. Tämä tuote on suunniteltu edistämään raskaiden taakkojen siirtoa ja on käytössä hyvin eri aloilla. Ensi vuonna meillä onkin tarkoitus viedä meidän sähköavusteinen haarukkavaunu myös maailmalle. Seinäjoessa on ehdottomasti kyllä parasta se, että tämä on hyvin voimakkaasti kasvava ja kehittyvä kaupunki. Tämä on hyvin yrittäjähenkinen kaupunki ja mun mielestä se on hienoa, että me ollaan ylpeitä siitä, ketä me ollaan ja mistä me tullaan. Maslokin päätoimipaikka sijaitsee Roveksen teollisuusalueella Seinäjoella ja tämä on ihan huippupaikka, koska tänne on niin asiakkaiden kuin tavarantoimittajienkin helppo tulla.